No niin, hyvää päivää kaikille. Mä otan tämän kuulokkeet pois. Korvaraiskaat, ihan sama. Eli tässä videossa minä, MR Keksi, teen maisteluvideon. Varmaan kolmas kerta, kun mä teen tän... Hemmetin V6, ihan sama. Eli varmaan kolmas kerta, kun mä kuvaan tän videon. En sen takia, että olis mennyt katsomaan, vaan sen takia, että niin monessa maisteluvideossa on ollut näitä samoja patsykykoita, mutta eli tässä jaksossa se tietäjulle, että tehdään tämmönen Fazer, mä otan muuten lampun päälle, tehdään Fazer maistelu, eli maistellaan erilaisia Fazer patukoita. Otetaan nämä niin sanotussa järjestyksessä, eli ensin, missä helmetissä ne on täällä. Tän ensin Karl Fazer maito tuk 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 tuk. No niin, kirkkaan. Minä olen ihan normaali suklaata. Mä annan tähden 3/5. Seuraava suklaa on. Seuraavaksi maistetaan Fazer maitosuklaa. Valkosuklaa. Joo. Nää on niinku maito ja valkosuklaat samassa. Niin, mä haluan antaa... Mä pääsin nohtaa antaa tuolla normaali maitosuklaate. Ampe. Mä olin sille vaikka 3,5/5. Tälle. Mä annan 4/5. Seuraavaksi on tämmöinen musta henkilö. Eli jos ette vielä tajunneet, niin tumma suklaa. Ja rohkista tätä flashin pois. Näin. Eli sitten maistetaan, toivottavasti tää on fokussannut. Mä en siis ihan oikeesti tiedä, onks tää fokussannut vai ei. Mut mä toivon, että tää on fokussannut. Ja sit maistetaan tämmönen seksikäs ihminen. Ai häkeä kova. Mm-hmm. Mm. Niin kuin... Tumme suklaa. Normaali tumme suklaata. Nää on tälle. Nää on tälle 4/5. Sitten maistetaan. Oliks tää nyt Fazer? Mikä se on, joku mansikkajogurtti, kun se on, joo. Push! Sitten maistetaan Fazer mintti. Mä unohdin avata tämän, mä oon aika moni idiotti. No niin, sitten maistetaan. Elikkä Fazer mint. Aivan suosun hyvää. 5,000 × 5. Sitten maistetaan Tofferina.
Tää on aivan hemmetin hyvää. Kai. Mä oon täällä 4.5. Seuraavaksi. Joo. Mosko. Ai sinne. Tää lappu. Arkia. Mun täytyisi oikeesti varmaan mennä tämän videon jälkeen kauppaan. Ja ostaa jotain hemmetti juotavaa, siis mun suu on niin kuiva. Kaikista suklaasta. Miten se mä jatketaan? Eli Geishata on siis... Voi vittu. Tää on siis ihan normaali Geisha, ei se mikä cappuccino-versio. En mä muutenkaan tykännyt, mä olisin antanut sille varmaan 1-5 ihan sama. Ja mä äsken täällä. Do you mind? Mä oon tälle 3.5-5, ihan ok. Seuraavaksi karamelli ja merisuola. Eli maistetaan. No. Hemmetti. Eli maistetaan. Tossa on siis mun roskala ja mä siivoon tän jälkeen. Tää on mitä sama. Ai hitto, tää on niin karamelli. Ja merisuola maistaa. Ihan ok, ei mitään parhainta. Ollaan... Tää on aika... semmoista niinku limaista tai semmoista. Jos tää ei olisi niin limaista, mä antaisin ehkä joku 3.5-5. Koska tää on, niin mä annan vaan 2.5-5. No niin, jatketaan. Tässä on nyt pieni special osa tätä videoa. Meillä on nyt tässä 2 patukkaa. Fatserina, sitruuna, jogurtti ja marenki. No vittu. Ja tämä pippeli ja tämä pippeli. Eli tämä voisin nopeasti sanoa. Mulla ajattelin, että se tulee niin kuiva suuhun. Mä sanon vaan nopeasti, että tälle mä annan 4.5-5. Ja tälle mä annan 3.5-5. Sitten mennään seuraaviin. Eli tässä on vähän niinku tää hemmettiä! Onks siellä joku? No saakeli mun pussi. Eli ensin tässä on tämmönen, tää on niinku vähän eri, tää, no siis Fatser patukoita, tää on Kismet, eli unbox. Sieltä maistaa. Ai saa. Apukee jo, näin.
Ehkä tässä meillä on Big Changas. Maistetaan Big Changas. Tää on niinku suklaata ja vohvelia. Mä annan tälle 4/5. Niin. No niin, nyt jatketaan. Mä teen pientä järjestelyä. Tässä on mun kaikki, mitä mä syön. Ja tässä on kismetit. Täällä on a Fami ja a Pätkis. Mä otin vaan ison, koska miksei. Eli joo. Mä sitten ensin kismet, eli BRB. Eli tässä on Kismet Islanti. Mä sitä. Tää on muuten sama, mutta tässä on toi sen Islantikarkin maku, pieni maku. Mä annan tälle 4/5. Ja sitten meillä on Kismet Remix, Fruit and Salmiak. Mä voin sanoa jo, että mä en tässä tykkää, mä annan tälle 1/5. Odotan, että auto menee ohi. Hyvä. Ja Kismet Remix, more like Kismet Nemix. Jöit. Sitten me asetaan iso Pätkis ja Fami. Elikkä tässä meillä on unboxattu Fami. Me asetaan. Aivan oikein hyvää. Mä annan tälle 5/5. Sitten me asetaan iso Pätkis. No niin, sit jatketaan. Eli meillä on tässä Pätkis. Avaan sitä hyvää. 6/5. Ai hemmet, mä melkein kaaduin. Eli mä kerron vähän omaa. Eli kun tiedätte, mä sanoin videossa, mikä oli teknisesti viime video. Mä sanoin, että ei välttämättä tule hetken aikaa videoita, koska mun puhelimen sisäinen ja muistikortin muisti olivat aivan täynnä. Ja sitten, nyt kun mä kuvaan tätä, niin on sunnuntai, eli 31. päivä. Ja kun mä kuvaan tätä, niin ennen kuin mä kuvasin tätä, Eli ennen kuin mä kuvasin tätä, mä menin katsomaan mun puhelimen ostoksista muistia. Paljon muistia mun puhelimessa. Ja se on tää päällä hyvä. Ja se ilmoitti, että mulla oli niinku sisäisessä tilassa tai niinku 50 gigaa täynnä. Mutta oli yhteensä 64, eli noin 14 gigaa. Mut sitten mä katsoin mun muistikortin. Mitä hemmettiä? Se näytti, että oli vaan 12 gigaa täynnä. Eli jos se olisi totta, niin se olisi tarkoittanut, että mulla olisi siinä muistikortilla vielä 52 gigaa. Ja jos mä oikein lasken, niin sillä pystyisi tehdä 7 tunnin video. Ja täällä sataa. Mut ihan sama. Eli nyt mä annan siis tekemään näitä videoita lisäämään. Tätä videoa on mä ihan tänä päivänä, kun mä kuvaan tätä uppaa. Eli en uppaa samana päivänä, mutta uppaan lähiaikoina. Mutta anyways, alan kuvaamaan lisää videoita. Ja alan kuvaamaan lisää Minecraft Let's Playtä. Ja mä oon vähän, no tämän asian takia mä oon off-camera pelannut. Ainoat isoimmat asiat, mitä mä oon tehnyt, on, että mä viimeistelin sen varaston, mä laitoin sinne katon cobblestonesta ja aloin jo niinku
täyttämään niitä, että yhteen, tähän kohtaan menee tätä, tähän kohtaan menee tätä. Mikä hemmetti. Ihan sama. Näin. Sitten mä yritin kuvata videoa, mutta noin hemmetin V6 asia vetää. Mutta ihan sama, niin se valitti, että tila oli täynnä. Ja mä en pystynyt kuvaamaan sitä videoa kokonaan. Ja siinä videossa mä olisin vetänyt raidin. Mä verin sen raidin. Ja ette usko, mitä luuttia mä sain. Se oli vaan niinku level 1 raid. Mulla oli paha enne 1. Ja arvokkaa, mitä kaikkea mä sain. Mä sain 5. Mitä hitto? Oi saakeli. Mä sain 5 kuolemattomuuden totemia. Varmaan 10 niinku armor palaa. 10 työkaluakin, rautatyökalua. Puol stackia emeraldeja. Varmaan 10 crossbowia. Noin stack, ehkä jopa 2 stackia arveita, mutta mä kulutin ainakin yli puolet niistä, koska mä ammuin niitä. Eli juu. Ja osas niissä crossbowissa ja sitten mä sain yhden bovinkin. Niinku ensatte bovin. Niin osas niissä armoreissa, työkaluissa ja crossbowissa näissä. Ne oli enchantteja. Että juu. Ja koska ne oli semmoitteet ihan random enchantteja. Esimerkiksi vaikka Fire Protection 1. Sama en silleen tarvitse, koska se on vain 1. Sitten oli joku normaali Protection 1. Että joo. Niin mä laitan nyt grinderiin ja mä sain siitä noin expan per työkalu tai armorpala, mitä mä en käyttänyt, missä oli ensinnäkin. Eli juu. Ja ei ole paljon mitään muut. Sitten mä menin totta kai, menin vähän hakkaa kiveä. Mä tein 2 eri, no teknisesti 1, mutta tein kaivoksen. Samoin ihan normaali. Aluksi oli ihan normaali. Että niinku menee silleen tälleen alas. Sitten mä tein semmoitteen strip miningin sinne. Niinku Y50-Y10 asti semmoitteen strip minin. Ja alan sielläkin hakkaamaan. Yritän löytää timuja lisää. Mut mä en varmaan paljon sitten jatkaa sitä lesplaytä silleen ilman, että en kuvaa. Ne on isoimmat asiat, mitä mä oon, kuvaako vielä, kyllä. Ne on niinku isoimmat asiat, mitä mä oon siinä Let's Plays tehnyt, ilman että oon kuvannut. Eli se raid, missä mä sain ihan rutosti hyvää tavaraa. Se, että viimeistelin sen varaston. Ja sitten se, että tein sen kaivoksen. Mut mä yritän nyt alkaa kuvaamaan videoita. Kuten sanoin, mä en tätä videoa varmaan heti uppaa nyt, kun mä sain tän kuvattua. Mut ihan sama. Kiitos, kun katsoitte videon. Tilatkaa kanava, ai saakin. Tilatkaa kanava, jos haluatte nähdä lisää tällaisia videoita. Ja muutenkin se vaan on silleen niinku jee jee. Että joo. Se olis MR keksi. Heippa. Nähdään seuraavassa videossa, mikä on varmaan Let's Play video. Jos mä aloitan muuten vielä sellaisen asian. Aloitan uuden Let's Playn. Ihan, no en nyt. En niinku nyt. Mutta lähiaikoina. Tällä myös kiitos, kun katsoitte, että jakkaa kanavaa, jos haluatte nähdä lisää tällaisia videoita. Moi moi!